HOST on kansainvälinen yhteistyöhanke, jossa keskitymme rannikkoalueiden kestävään kehitykseen yhdessä Islannin, Irlannin ja Pohjois-Irlannin toimijoiden kanssa. Meidän yksi keskeisiä teemoja on löytää teknologisia ratkaisuja, joilla voidaan tukea kestävää kehitystä rannikkoseuduilla. Hanketta rahoittaa Northern Periphery and Arctic Program. Yksi semmoinen keskeinen syy, miksi vieraslajille on tehty tämmöisiä strategioita ja myös lainsäädäntöä, on se, että halutaan suojella meidän alkuperäistä lajistoa, koska nämä on monet niin aggressiivisia, että ne leviää niin voimakkaasti, että ne hävittää meidän tämmöiset monipuoliset kasvustot. Ja vieraslajit monesti täyttää sen kasvualustan niin, että siinä ei sovi muuta sitten kasvamaankaan. Jos se täyttää yksistään sen kasvualustan ja kasvupaikan, niin se vähentää myös hyönteisten määrää ja sitä kautta linnustojen, ja se on semmoinen kokonaisvaikutus, koska se luonnon monimuotoisuus on semmoinen, joka pitää tasapainossa sitä luontoa ja tulee elinpaikkoja monille lajeille. Meillä tällä Oulun seudulla ne yleisimmät haitalliset vieraskasvilajit on lupini, jättipalsami, kurtturuusu ja jättiputki. Meillä yleensäkin Pohjois-Pohjanmaalla tilanne ei ole toivoton ja ne ei ole vallottanut niin paljon vielä kuin Etelä- ja Keski-Suomessa. Ja täällä Hailuodossakin niin esiintymiä on vielä toistaiseksi erittäin vähän. Ja jos ajattelee, niin esimerkiksi kurtturuusu voisi olla sellainen laji, jolle täällä Hailuodossa on otollisia kasvupaikkoja. Ja ihan yhtä tärkeää ja vielä tärkeämpää työtä tapahtuu tuolla mantereen puolella. Lähikunnissa, muun muassa Oulussa ja näissä muissakin kunnissa tehdään parasta aikaa kurtturuusun torjuntaa ja se auttaa tätä Hailuodon tilannetta, koska kurtturuusu leviää lintujen syysmuuton mukana. No, yksi semmoinen keskeinen on varmaan sen, että ensinnäkin tunnistaa ne ja tehdään tätä varhaista havainnointia. Jos ne torjutaan heti, niin ne ei pääse leviämään, jolloin se on kustannustehokkain tapa. Ja tässä nyt voi apuna käyttää muun muassa näitä droonihavaintoja ja koneen näköä, mutta sitten on myös näitä netin kautta toimivia ohjelmia, missä voidaan ilmoittaa näitä ja näin saadaan niitä kartoille. Ja yleensäkin se tiedottaminen, että oppii tunnistamaan, mitkä on ne lajit, mitä kannattaa ja ei kannata pihapiiriin istuttaa, eikä ainakaan viedä sitä jätettä luontoon. Droneilla voidaan kerätä dataa ja tietoa ympäristön tilasta hyvin monilla tavoin, erilaisilla antureilla, sensoreilla ja sitten ihan tavallisella kameralla, joka on yleisin menetelmä. Dronejen käytössä hyvä puoli on se, että niillä päästään paikkoihin, joihin on muuten hyvin vaikea päästä. Niillä voidaan kartoittaa kerralla isoja alueita, mutta toisaalta voidaan ottaa myös hyvin yksityiskohtaisia kuvia. Esimerkiksi laskemalla drone tarpeeksi alas ja ottamalla yksittäisistä kasveista kuvia. Ja tätä dataa voidaan sitten käsitellä erilaisin menetelmin. Periaatteessa ne ovat valokuvia ja valokuvia on käsitelty jo vuosikymmeniä ajan. Dronen käyttöön liittyy haasteita ja se mikä on aina suuri ongelma on sää. Niin kuin tänäänkin täällä Hailuodossa, niin täällä tuulee 10 metriä sekunnissa, niin se rupeaa olemaan jo semmoinen tuuli, että se dronen käyttäminen voi olla vaikeaa. Itse valo Suomessa, kun ollaan täällä pallon reunamilla, niin jos aurinko paistaa, voi tulla hyvin voimakkaita varjoja, jotka sitten häiritsee kuvamateriaalia. Ja se kuvausaika, milloin me voidaan hankkia sitä dataa, niin on hyvin rajallinen 10 kello 2 päivän aikana. Muita haasteita on, jos on puustoa, kasvillisuutta, niin nämä vieraslajit, mitä halutaan kartoittaa, voi jäädä sinne
puusto ja muun kasvillisuuden sekaan sitten. Kun saadaan niitä esiintymiä kartoille ja siinä sitten sitä koneen näköä hyödynnettyä, että saadaan tosiaan se karttamateriaali, että tietää missä sitä torjuttavaa on ja ne löytää ne ensiesiintymät. Me ei tiedä, että meillä on kuitenkin paljon täällä tämä Perämeren rannikkoa, joka on vielä tämmöistä palkittua maisema-aluetta ja täällä on hoidettuja perinnebiotooppeja myös, niin tämmöistä arvokasta aluetta, niin olisi juuri tällä merenrannoilla laajoilla alueilla niin mahdollista tällä dronen avulla saada esiintymät löydettyä.